Tavarajuna. Tavarajuna. Voi mikä häpeä. Voi mikä häpeä. Voi mikä häpeä. Minä tein sen. 1, 2, 3. Työntö. Vihainen työ. Hii. Apua. Vauhtia. Ei se käy. Haluamme kunnon veturin, emmekä mitään punaista paholaista. Minä teen sen. Kohta minä halkean. Tarkastaja, näettekö te kaloja? Kiri, nopeammin. Kiri. Kohta näette. Heipä hei, Lassi. Tulkaahan. Tullaan. Minä tein sen. Me teimme sen, hurraa! En ole niin paksu kuin sinä. Viu! Oi. Pip, voin kerrassaan hyvin. Klik, klak, no joo. Achoo! Hip, hurraa! Enpä kerrokaan lisää, etten paljasta seuraavan jakson tarinaa. Anteeksi häiriö, mutta teitä pyydetään puhelimeen. No johan nyt jotakin. Hei, sinä siellä! Hyi olkoon. Pip. Tervehdys, paksuposki. Tavaravaunuja. Pah! Hehehe, eikö näytäkin typerältä? Häntä ei kyllä ikinä saada tuolta pois. Vanha hölmö jorisee, ojaan jää. Vanha hölmö jorisee, ojaan jää ja siellä se nyhkyttää. Hyi! Kunnon vitsi. Kas toivotus hyvän joulun, myös uutta vuotta juhlitaan. Oi, apua! Muu. No niinpä niin. Oi Emma, sä lupasit olla mun omani. En voi pysähtyä. Apua. Plää. Ahaa, tuumasta toimeen. Kaikki hiljaa! Haaralkopteri Pekalle hoila niin hidas oot. Raiteet jo joutaa historiaan ja sinä museoon. Vaan Pekka paraiteillaan ennätysvauhtia puksuttaa. Häviön kopteri veturille tunnustaa. Hyvää huomenta. Kuinka miellyttävää tavata teidät, Doc. Tuollahan on Jaska, Henri sekä Jori. Olen iloinen tavatessani noin kuuluisia vetureita. Teidän herra päätarkastajanne luulee, että minua pitää opettaa. Hän on väärässä. Me dieselit emme tarvitse opetusta. Mehän tiedämme kaiken. Olemme mullistavia, tulemme ratapihalle ja uudistamme paikan. Jaa. Vedä, työnnä, eteen, taakse. Voi. Emme me voi, emmekä halua. Voi ei, emme halua. Haha. Vaunut seisoo odottaa, pienen mä siirtelen. Ei mikään ole helpompaa, diesel sanoo leveillen. Piisamia muistuttaa, kun sinne tänne sinkoillen. Järjestyksen sekoittaa, dieselhermot kuumeten. Vieläkö kiusaat Tanelia? Mitä? Siitä saat. Oi. Ja lisää tulee vielä, jos käyttäydyt huonosti. Senkin tupajumit. Minä niille näytän. Senkin kurja veturi. Katso nyt, mitä olet tehnyt aamiaisellemme. Nyt minun täytyy kokata uudestaan. Diesel. Vuu. Tai Raihnainen. Lopettakaa. Minua huimaa. Onko teitä 2? Olisihan tuo pitänyt arvata. Ja joka vuosi onnettomuuden vuosipäivänä se ajelee kuin varoituksena muille, heittäytyen kuiluun ja parkaisten kuin kadotettu sielu. Piip. Päästäkää minut sisään, päästäkää sisään. Minä puhallan ja puksutan ja rikon ovenne. Apua! Täällä! 1, 2, 3.
Suomen! Hyvät naiset, herrat ja lapset. Hurraa-huudon paikka Tuomas Veturille sekä kaikille hänen ystävilleen. He tekivät tämän tilaisuuden mahdolliseksi. Mitä minunko? Työnnän topia sekä vedän kokonaista junaa. Ja nyt mentiin. Häh? Erikoispikajuna on myöhässä, vaikka siinä on 2 veturiakin. Jaska ei varmaan jaksanut itse kiskoa junaa ja Topin piti tulla apuun. Ha. Ei ikinä kannata luottaa veturiin, jolla ei ole kupua. Ei ikinä. Quack, quack, quack. Mitä? Siinä kuulit. Quack, quack. Sinä kuulostat munivalta ankalta. Nyt hiljaisuutta ja toisille rauhaa nukkua. Quack. Matkustajani ovat hylänneet minut. He pitävät Lassista, ei minusta. Mistähän päätarkastaja saisi tietää asiasta? Tietenkin te 2 kielikelloa ryntäätte juoruamaan hänelle. Siitä saat, ja sinä. Apua! Piip, piip! Pup, pup. Jotkut jekut ovat hauskoja, Jaska, mutta tämä ei ole. Höpö. Au! Nyt saa veturi kyytiä. Vauhtia, veturi, vauhtia! Yllätys. Puutarhassa olet vain tiellä, mutta todella avuksi olet rautatiellä. Katsokaa, kirkkoherra järjestää juhlat. Mennään. Ai, peruuta! Peruuta itse. Sinäpäs. Ei kun sinä. Luulette, etten pärjää, hän puuskahti. Uskokaa Joria, hän sanoi, että olen intelligentti. Ole vaikka intellipentti. Pitääkö hänen työntää savupiippunsa joka paikkaan, he valittivat. Vaadimme Duckin, tai Donaldin, tai Tanelin. Tuolla tavalla ei puhuta meille, sihisivät vaunut. Täältä pesee. Nyhveröt. Piip, piip. Vau. Tästä ei Sodorin saarten herttua pitäisi. Herttua. Vetää siitä, jos rapatessa vähän roiskuu. Taidaanpa torkahtaa tässä ajankuluksi. Hössön. Pup. Oi, sellaista päivää ei tule. Mahtavaa pelastaa pappaveturi. Sellaista päivää ei pitänyt tulla. Voi papparaukkaa. Mitä on tapahtunut? Yleensä ei tarvita 2 veturia. Voitto kotiin! No, Sir Handel. No niin. Olen Peter Sam, ja näin mä viiletän. Olen Peter Sam, ja aina ennätän. Pup. Miksi ihmeessä et odottanut minua? Sinä hupsuveturi. Henri pilaili. Hänen junansa on sovittu jatkoyhteys, ja sen on aina odotettava edellisen junan matkustajia. Minä tein sen. Vauhtia. Ei. Se on Peter Sam. Hurraa. Ahaa. Olen sellainen veturikaveri, joka sanoo asiat suoraan. Tunneleiden pitää olla tonneleita, eikä mitään jäniksen koloja. Tämä on surkea rautatie. Peter Sam se toisteli vaan, upeamman uuden pipun mä saan. Hän tunneliin kun sukelsi, niin vanhan pipunsa hukkasi. Nyt viemäriputkea ihaillaan. Päivää. Mitäs ihmettä täällä on tekeillä? Katsokaa, Sir Handel. Se yritti voittaa höyryjyrän, mutta höyryjyrä jyräsikin sen. Kuka sinä olet? Ei ainuttakaan. Siellä on yksi. Kaikki junat seis! Klonk, tumps. Löytyi. Olen nähnyt pahempiakin murjuja. Ainakin olette puhtaita. Eihän se teidän vikanne ole, mutta päätarkastajanne pitäisi romuttaa teidät ja ottaa minunlaisiani vetureita tilalle. Öljyä tankkiin, käynnistys ja menoksi. Ei turhaa odottelua. Teidän kanssanne saa hössöttää tunteja ennen kuin teidät saa liikkeelle. Röyhkeää. Kamalaa. Katsokaapa Duck ja Severi. Ottakaa oppia. Wow. Ensin sadetta, sitten elefanttisuihku. Vieläkö vesi pelottaa? Oliver on osaamaton, vaik viisaakin sehän luulee. Paulunjen päällikkö muka hän on, sen vitsiksi jokainen kuulee. Totella ei tahdo kukaan, kun käskyjään hän jakaa. Tuoppaamme hänet tuupataan. Ja siellä hän makaa. Oh, tästä minä en pidä. Minä hajoan.
Härät säntäävät tiehensä, kun vain tuuttaat ja katsot niitä silmiin. Vai mitä, Päivikki? Katso, Päivikki, minulla on karamelleja, härkäkarkkeja. Maistuuko sinullekin? Pup, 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 pup. Pup, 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 pup. Työnnä! Täältä, pesee! Miten te tavaravaunut olette aina väärässä paikassa? Minä uppoan! Oi! Mitä tuo romuauto tekee täällä? Häivys siitä! Katsohan, vihreä menninkäinen kiskoilla. Sinut romutetaan. Odota niin näet. Grrr. Oi! Päästä minut ohi. Minä en voi odottaa. Vaunut pitää saada pääradalta, jotta Jori pääsee ohi. Päästäkää meidät ulos. Olemme pahoillamme. Sen piti olla hauskaa, mutta ei se ollutkaan. Autamme siivoamaan kaiken. Pekka on täynnä, mitta täynnä, Pekka on täynnä, Pekka, parka, hihi. Mittani tosiaan on täynnä. Se on. Yritin varoittaa sillasta. Miksi ette uskoneet? Haluaisin hoitaa vanhaa asemaa, jossaan lupaan etten pelota Henriä. Pekka pikkuinen, turha on ja suttuinen, varikolla puksuttaa ja mäen alle jäädä saa. Hiljaa! Vain hiiliä ja tavaravaunuja. On tylsää. Olet liian pieni vetämään meitä. Haluamme toisen veturin, että me joudu odottamaan koko yötä. Pekka tänään puhisee. Mäen alle jää, vaikka päivä etenee. Nätisti. Olet hidas ja heikko. Ollaan täällä koko yö. Yllätys. Ota kiinni, jos saat. Hui, apua. Voi ei, olen taas pääradalla. Viimeinkin pysähdyin. Se haamu. Vie minut takaisin. Kiltti. Hui. Onnistelimme, kunnes vanha rahtilaiva pääsi irti. On mukava olla hyödyksi. Ahoi, kumppanit! Salttu, 7 meren ylpeys. Olen uusi dieselveturi ja tulin auttamaan teitä. Kapteeni huokaa, päivän työ, sillitän päriin, perämies veimaa. Ja kapteeni seilaa. Nyt mennään. Ei mennä. Brum. Apua! Älkää häiritkö. Yritän nukkua. Ole Jaakko, voiko auttaa? Voi et oikein. Auta Pirkkaa. Olen Jaakko, voiko auttaa? Ei tarvitse apua, Pirkka jylisi. Kysy Kaapo nosturilta. Minä olen Jaakko. Varo Maariani, Isabella. Anteeksi, tervetuloa joukkoon. Jos haluat tehdä työtä. Kysy esimieheltä, hän on vastuussa. Olen Jaakko, olen auttavaa. Lisäapua, lisähiekkaa, lisähauskaa. Olen Aapo. Maassa. Varo Jaakko. Et ymmärrä vitsiä. Kiitos Jaakko. No ei. Jaakko huusi. Anteeksi. Kiitos. Olen varovainen. Äitisi olisi ylpeä sinusta. Varo, älkää kiistelkö siitä, kumpi on pahoillaan, vaan olkaa iloisia siitä, että olette jälleen yhdessä. Etkö jaksa enempää, Henri enemmän työntää. Etkö jaksa enempää, Henri jaksaa enemmän. Vedä vain, me emme liiku lain. Apua! Räsäresiina! Pelottavaa. Kaikkea pelottaa joskus. Pilli. Kummitusjuna jahtaa minua. Tavaravaunuja. Apua. Olet pölypuksu, Pekka. Nyt. Olet syötävän hyvän näköinen. Patukka Pekka. Oikea herkkujuna. En ole.
Kyllä olet. Enkä ole. Kyllä olet. En voi matkustaa vaunussa, jossa vilistää hiiriä. Katsokaa tuota pientä vihreää. Se on niin suloinen ja likainen. Ihan oikea höyryveturi. Voi ei! Hui! Ankkanen saa mennä pois. Ilman häntä hauskaa ois. Quack, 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 quack. Jarrua, jarrua. Katsokaa, takaveturi on varmaan vahvin ja paras. Apua! Onpa se kaunis. Minähän sanoin, että se olisi helppo nakki. Niin vaikka siellä ei nakkeja myydäkään. Me. Tallasti panee. Kaikki pilaantuu vaan. Et ehdi ajoissa. Puks pää. Joku yrittää. Vankun ruostes on. Ei tuu ääntäkään. Huiskis. Ai. Miau. Hei hei! Hyvänen aika. Niin on minullakin. Kiitos, Tuomas. Yäk. Hopi, vanha Veikko. Ei, Pekka. Sellaisia kuin hei presto, hokus pokus tai abracadabra. Haluan nähdä Sodorin hengen. Näyttäisitkö jotain erikoista? Liian vihreää. Haluan, että näytät jotain erikoista. Hiekka on liian keltaista. Haluan nähdä jotain erikoista. Liian korkea. Liian pyöreä. Liikaa kiirettä. Luulenpa, ettei tällä saarella ole mitään erityistä maalattavaa. Haluan nähdä herra päätarkastajan heti. Olen löytänyt aiheen maalaukselleni. Aion maalata Pekan. Pekka on rehellinen, työteliäs ja avulias. Eikä hän pelkää puhua suoraan. Hän on varmasti Sodorin henki. Sottapytty. Laatikko lipsahti koukusta. Hei, kiitos. Niinkö, Tuomas, ja sepäs mukavaa. Pekka! Apua! Hui! Jipi! Bööp! Tämä metsä on kirottu. Tuomas! Pelkuriveturi. Huiskis. Klang, boing. Arkaveturi. Kliketi klaketi, mene matkoihisi. Ha. Pysy kaukana. Pysykää poissa. Pysy poissa. Hei Emilia, minun nimeni on Lemu, koska minä vähän haisen. Sinä otat minua keräämään roskia. Odota minua. Mukava, että löysit minut. Nyt mennään töihin. Hehehe, Jaska on hidas hölmökin kai. Jaska meidät lumeen juuttumaan sai. Hei. Voi kuinka hauskaa. Ihan ensiksi haluaisin mennä Ankkalammelle.